ottakaa. Sori, täällä kuuluu nyt ihan hirveästi, mutta joo. Me ollaan se Kirppuset ja nyt tulee Survi-sarjaosa 3. Yeah. Ja nyt Elikkä nyt tässä osassa me ainakin kiivetään tuolle vuorelle ja tutkitaan ja tehdään kaikki. Tutkitaan tätä vuorta ja tehdään kaikkea. Karvavuorelle. Niin, Karvavuorelle kiivetään. Tapetetaan tästä nää lampaat. Niistä saa lihaa. Tuolla on vielä toinen. Ai täällä vuoren päällä. Ei, kun täällä se karkaa tuonne. Tuolle. Mä sain Siis toi on ihan mahtava vuori. 100. Kiva. Niin, toi on mahtava vuori siitä myös, kun tuolla on paljon puita. Okei. Onko skeleton tuli? Missä vitsi? Tuolla vuoren alla. Näetkö sä? Käänny. Toisen suuntaan. Ui jumala. Okei, nyt on vähän paha tilanne, kun me ei tiedä koskaan yö, kun sataa. Mutta yritetään nyt aloittaa niitä kiipeäminen. Mä en halua, että meidät tapetaan. Me ollaan niin hyvässä vaiheessa. Sitten olisi silleen, mamma. Niin. Tästä pääsee hyvin ylös mistään. Joo, mä Appiot käteen. onneksi meillä on nää rautamiehet. Apua, tää on ihan pelottavaa. Vuoren silmää. Pitkin tuntumaton. Mulla ei oo paloja, että mä voisin blokata. Mä oon aika hyvin ylhäällä. Mä oon täällä. Onko mistä sinä? Hei, nyt on tullut syö. Mä voidaan nukkua tässä vuorella. Joo, mä otan sen. Senkin on mun paikka. Joo, on yö. Ja aamulla toivottavasti sade on mennyt pois, niin se aloittaa tätä. Toivottavasti. Huomenta. Huomenta. Ja sade on lähtenyt nyt pois. Mä varastan tässä on se. Et varastanut, se on mun. Nyt sä oot silleen, joo mä varastin. Ui! Mä tipun. Hei! Mitä? Syntit mua. Älä käytä sitä vaan sun blokkaukseen, kun mulla on ite paloja. No miten? Oho, mä käytin puuta. Jutsi. Mä käytin. Joo. Okei, tommonen matka. Onko sulla palaaja? 6 yrttejä ja 20 puuta. Mut kyllä sulkin varmaan puuta on. No joo. Apua, älä vaan nyt lyö mua alas täältä vuorelta. Mulla on 21 tirttiä. Kun ei oo maailman kivoja homma. Tippu täältä. Älä tuu siihen päälle. Mä oon sun päällä. Sä ite oot mun päällä. No kun mä... Ei ihan oikeesti. No kun sä tulet koko ajan mun päälle, kun mun pitää blokata. Itse asiassa sinä tulit minun päälle, kun minun piti blokata. Sä tulet koko ajan rakille mulle. Okei, no niin, jatketaan videota. Me koko ajan jatketaan. Ai niin. Hyvä huomio. Vielä tollanen matka. Me tultiin kuitenkin ihan turhaan tänne vuorelle, kun meidän pitää kuitenkin mennä tuolta vuorelle heti alas. Miksi? Jos me jäädään tänne. Miksi jäädä? Koska tää on hyvä paikka. Okei. Ainakin musta. Minä olen ylhäällä. Tää on ihana paikka. Oikeesti mun tekisi mieli jäädä tänne asumaan. Koska siellä on kaikkea, mitä me voidaan tehdä. Tämmöisiä hirveän pitkiä koivuja. Me voidaan tehdä portaat tonne alas. Mä oon ihan just ylhäällä, oh my god. Meidän pitää tehdä portaat alas. Wow, mä näen pilven. Jee! Meidän pitää tehdä portaat alas. Joo, niin taitaa olla. Mutta mä toivon yhtä asiaa, että jos... Wow, tuolla näkyy vaan kaunista koivumetsää, eikä yhtäkään mitään rumaa aavikkoa. Koska aavikot on rumia paikkoja. Ainakin mun mielestä. Tuolla jatkuu toi. Ja tää vuori jatkuu aika... Tehdäänkö ne niinku tonne? Ne portaat ettei oo niin pitkä matka.
Joo. niin kun tehdä niitä portaita. Ja täällä on myös sit tämmösiä vähän isompia pudotuksia, että varoitan. Ja mä oon jo matkalla, mä oon ihan just siellä. Tänne on kyllä tosi kiva tehdä. Mä tehdäänkö omat kodit? Joo. Mä tykkään tästä paikasta ihan. Käydään kaivan puuta alhaalta. Siis täällä, no kun täällähän on, no joo. No joo, mutta et se niin kun ei pilaisi tätä paikkaa. Niin, mut silleen ei kun ne portaat on täällä. Ui, mä menisin tippua. Hei, kato, tästä lähtee jo tämmösiä portaita. Pakko syödä vähän nälkä. Okei, kaivetaan nyt vähän. Tosta lähtee, kato, nää portaat. Tästä, kato. Eli tässä on vähän kulma ja sit siitä lähdetään. Mä kaivaan vähän tosta. Vettä. Mä kaivoin jonkun aukon, sieltä tuli vettä. Jee. No ainakin nyt me tiedetään, että täällä on vähän vettä. Onko sä ruvennut tekemään niitä? On. Haittaako sinne on nyt dirtistä ainakin aluksi? Ei, mua ei haittaa ollenkaan. Me voidaan sitten tehdä ne jostain ilman, jos haluamme. Okei, eli mistä ne alkaa? Maija. Hyi, mun alla on zombi tuolla. Siis tule katsomaan. Hei, sä menit jo blokkaan sen umpeen sen aloituspaikan. En mä ollut sitä tehnyt. Etkö? En. Joo, no sitten joku mörmä. Siitä alkaa. Ui. Okei. Ja tuohon tulee tollain. No. Tosta. Oi, Ne ei ole todellakaan vielä valmiit. joo, mä voin jatkaa. Koska mulla on 4 dirttiä. Ja äsken loppui dirtit. Siinä on sitten zombie. Mä yritän hypätä tuohon palalle. Kannattaa pitää siltä kuitenkin niinku siftiä. Ui, mulla on 1 elämä. Ja tuossa on zombi! Auta! Juokse! Pakko syödä zombia. Voit sä tulla tänne alas pelastamaan? Mulla on vaan raakalihaa. Mulla on 2 heloa. Mä tuun! Zombit palaa, ne jahtaa sua. Jostain nyt vaan. Jes. Ei anneta niiden koskea meidän ollenkaan. Juokse nyt pakoon. Älä No niin, se kuoli siihen. Okei, mulla on nyt 1 elämää, joten tonne laitetaan noin. Tuolla vuorena on sitten noita noin skelettoja. Onko sulla mitään paistetta? On. Syö nopeasti, et sun elämät palautu. Anna mulle vähän vihvei. Mulla on 1 elämä, eikä mulla palaudu. Hyvä. Kaivetaan täältä alhaalta. Dirtti! Mä kaivan dirttiä, koska ne portaat hienot, kun ne on niin syvällisiä siihen maastoon. Hei, mä näen vieläkin Kato, tuossa on meidän portaat. Jee. Nyt tulee ihan kuuli. Mut meidän pitää saada ne maku. Muuten meille saattaa tulla siitä 1 onkkeli. No mikä se on? No, että miten me saadaan ne täältä alasuunnasta rakennettua. No, kyllä me saadaan ne ihan hyvä. Ja nyt keräät ainakin 30 dirttiä itsellesi. Käykö? Joo, mulla on sulle puulapio. Mulla on itselleni tommonen hieno lapio. Millainen on hieno lapio? Kivilapio. Tavallaan vähän. Mä heitän sen. Mä en varasta. Missä sä oot? Tossa. Mä käyn tästä. Tuolla on tuo meidän mökki. Ruvetaan ton maiseman kokonaan. Mehän ollaan liikuttu paljon. Niin ollaan. Mä oon nyt 42 dirttiä, eli yli paljon.
No niin, nyt meidän pitäisi päästä niinku tonne mulkkaan meidän portaan. Missä mun kaikki mullat on? Eiku aamulla on 64, mä ihmettelin, miksi mulla on vaan 13? Mulla on kävellyt ihan hirveesti. No mulla on vaan 42, koska ei jaksa. Hei, mä oon muuten ihan Okei, arvioidaan vaan, että mistä noi portaat vois lähteä. Ehkä ne tulee johonkin tähän. Ota, että mä käyn ihan nopea kaivaa hiukan koivua. Koska mä teen koivusta mun talon. Koska se on mun mielestä. Täällä on joku zombi, joka yrittää jotain. Koska koivu on paljon hyödyllistä. Apua! Mä oon tulessa. Niin tuolla kun me houkutellaan ne niin pahikset, niin sitten kato, me saadaan ne tapettua. Musta on kiva alue. Jep. Älkää ihmetelkö, mä oon maailman huonoin tappaan zombeja tai mitään pahiksi. Mä oon. Tai en mä niin huono, jos mulla on joku ase. Tietenkin ne on aseella helppoa. Tai ainakin helpompia, mutta ei ne silläkään ole hirveä. Puumiekka on ärsyttävä. Tai puuaseet on ärsyttävä. Tosi kiva. Mä tein väärälle blogille nää portaat. Apua toi minijumpi! Juokse! Se tulee! Iik muija! Mäkin juoksen jo valmiiksi. Mä menen nukkumaan. Heti kun tulee yö. Ei pysty vielä. Nyt pystyy! Tuleeko se? Ei, se on tässä! Herää! Ai, mä kuolen. Juokse, Harri! Mä en nouse, jos mä kuolen, sun pitää tulla pelastaa mut. Ei pysty pelastamaan, jos oot kuollut. Hetkinen, miksi mä heräsin? Eikö se ole yö? Ei voi! Jumala, nyt mamma ei ole kuollut. No, paina tosta! Laita peli paussille itseltäs. Miten? No, nuoli. Ei mulla oo mitään huolta. No, kotiinpaluu näppäin. Siis se kotiinpaluu nuoli. Jumala, älä jahtaa mua vielä. Oikeesti. No pakko syödä jotain. Juokse tai nuku. Ui herra. Ehtikö se tappaa? Ei herra. No, nyt meillä on. Mä oon ihan lähellä paikkaa kuitenkin. Mut Niin oot, sä oot siinä mun vieressä. meidän on pakko mennä sinne. Ihan pakko. Tää video oli nyt tässä. Me toivotaan, että me nyt selvittiin tästä. Mutta Toivottavasti, koska muuten on ihan kamalaa. jep. Me laitetaan hetkeksi nämä zombit pois, me huijataan. Joo. Mutta tää on nyt vähän pakko tehdä. Mutta moi. Heippa.